E-urheilu voi olla karvaspala paitsi vanhemmille myös itse pelaajalle. Players Unknowns Battlegroundsia eli PUBGia pelaavan Jere Salmelan ura oli päättyä hiljattain kyseenalaiseen pelikieltoon. Salmela oli käyttänyt pelejä striimatessaan AHK-skriptaa. PUBGin huijauksen esto-ohjelmaa BattleEye katsoi kyseisen skriptan käyttämisen huijaamiseksi. Salmelalle napsahti pelikielto eli bänni. Tarkemmassa tutkinnassa Conquer Gaming-joukkueen kapteenin Salmela kuitenkin todettiin syyttömäksi ja PUBG-pelikielto peruttiin. Ja jos oli vaikea ymmärtää tätä juontoa, niin itse tajusin, että Salmelalla on tietokone ja Kalle ja Jenspa miettii, että milloin siellä pubissa on happy hour. Tämä on just tämä, että e-pelaajien niin dopingia on tavallaan niin kuin koodata joku skripta jonnekin, niin se on niin kuin sitä, mitä e-pelaajat douppaa. Ja mä jotenkin näen jo tulevaisuuden otsikot, että joskus 2101 Suomen e-maajoukkojen valmentaja pahoittelee, kuinka jätti koodit hologrammisalkussa alatikkuran lentävien autojen lataushellille. Mutta sitten kaikki tämä unohtuu, kun norjalainen e-pelaaja kärryää hierottua huulinsa vähän skriptaa ja HTML. Kaikki on anteeksi annettu. Tämä Jere Salmela, niin hän oli siis pelannut 4000 tuntia. Ja sitten kun tuli tämä tieto, että hän ehkä saa sen pelikiellon, niin tämä Jere sanoi haastattelussa, että hän tärisee pelosta. Ja mä ymmärrän hyvin tuollaisen niin kuin 4000 tunnin rupeaman jälkeen. Siis lääkärihän oli todennut, että päivävalo voi tappaa Jeren. Tosiaan tällä Jerellä oli tällainen tilanne, että hän hetken siinä jopa luuli, että hän joutuu sieltä niin sanotusti työttömäksi tästä hommasta. Ja sitten rupesi funttiin sitä, että minkälainen se keskustelu on, kun se olisi mennyt käymään siellä työkkärissä. Jos se on siellä työkkärissä niitä oman alan töitä hakemassa. Että kuinka niitä olisi. Sitten työkkärin emäntä oli siinä, että okei, että joo, kaikki Dota 2, Call of Duty, Fortnite-paikat, ne on nyt mennyt jo. Sori. Joo. Mutta hei, olisi meillä täällä nyt tämmönen yksi Tetris-paikka jäljellä. Laitetaan. Tämä siis tämä Jere Salmela pelkäsi, että hän yhteen ajattelemattomaan virheeseen olisi katkenut koko hänen peliuransa. Ja tästä tulee nyt sellainen fiilis, että hän on vuosikymmeniä pelannut tuota PUBGia. Mutta se itse peli, niin se julkaistiin 2017. Totta. Eli hän on niin kuin maksimissaan kerännyt pelata sitä pari vuotta, josta todennäköisesti siitä ajasta niin kuin aluksi on vähän harrastuksena sitä veivannut ja sitten ehkä vuoden sille aktiivisemmin. Niin miettikää nyt uutisoitaisiin jostain niin kuin jääkiekon pelaajasta, että suomalaisen jääkiekkoilijan ura meinaa katketa pieneen huolimattomuusvirheeseen. Ja sitten siltä kysyttäisiin, että no kauan sä oot pelannut? No en mä, tää hakamettässä puoli vuotta tässä hyvin sännyt ja viime vuonna treenannut kunnolla. Oi ei. Ylipäänsä mun mielestä tästä uutisesta puuttui kyllä totaalisesti siis kaikki draama. Okei. Tässä oli silleen siis niinku, että Jere luuli, että hän ehkä saa pelikiellon. Sitten meni 2 päivää, sanottiin, että näin et sä saakkaan sitä pelikieltoa. Niin tästä ei tavallaan mitään suurta urheilija-elokuvaa ainakaan tehdä. Mietin silleen, että minkälaisia tunnetut leffat olisi, jos oikeasti ne asiat olisi niissäkin ratkennut silleen niin kuin noin nopeasti. Silleen niin kuin napapiirin sankarit. Silleen, että mulla itse asiassa on ylimääräinen digiboksi, jos sä haluat. Okei, joo. Tää on silleen... Siinä ei ollut pari uutta muuttuja. Tai silleen Toy Story. Ei näin lelut itse asiassa puhukaan, mennään eteenpäin. Tai Taru Sormusten herrasta silleen, niin kuin, että Sormuksen ritarit on just lähdössä sieltä konnusta sinne niin kuin suureen seikkailuun. Ja sitten Bilbo on silleen, että ei tarvikaan lähteä, mä lähetin sen Sormuksen postissa. Se oli pieni jännite ehkä puhuttu tästä. Mutta tosiaan siis tässä kävi niin, että tämä kaveri sai kuitenkin hetkeksi aikaa sen bännin. Niin Matti, oliko niin, että sulla oli jotain? Tai oliko sun kamoilla joku juttu, että oli niinku kunnon bänni tulossa lentomatkustamisesta? Joo. Mä mietin vaan, että sehän ei sinänsä ole uusi ilmiö. Muistan siis 90-luvulta lapsuudesta, niin sen, että oli aika yleistä, että koulun jälkeen mentiin jonkun luo. Ja sitten siellä alettiin niinku pelata. Ja sittenhän se oli sitä, että yleensä ne muutamat 1-2 pelas kaikkein eniten. Ja muut istu ja katto sitä siinä vieressä. Ja tietenkin silloin ajattelin, että mä en tule koskaan saamaan tätä aikaa enää takaisin. Mietin vaan silleen, että kuinka outoa se olisi silloin 90-luvulla ollut, että jos mä olisin tullut sellaisen ison videokameran kanssa siihen yhtäkkiä ollut silleen, että Eero, saaks mä kuvata sua, kun sä pelaat? Mitä? Kuvata? Ei mä ajattelin, että olisi kiva illalla ehkä.
Illalla kotona kattoa, kun sä oot pelannut. Voin kopioida muillekin pojille VHS tästä kyllä. Se olisi ollut outoa. Tiedättekö mitä Jere Salmela sanoi, kun sai yllättäen pelikielon? No? Saattaa olla, että riipasen kunnon bännit. Hyvä. Sitten on tuomariston aika äänestää, että kumpi päästetään pubkin kimppuun, kumpi jatkaa Tetris-sarjassa. Punainen vai keltainen? Olkaa hyvä, äänestäkää. Oi. Come on. Hieno